tai pannut viestiä, mutta Kimmo oli saanut lahjakortin laivalle. Enkä sitten muistanut soittaa sinua, kun ihan yks kaks oli taksi pihassa. Kohta sitä oltiin jo satamassa. Pakku sitten sippas eikä ollut laturi. Tuota pika Itämeren alana me keuuttiin. Pyykitkin jäi, kulta pesemättä lähdin. Kimmo himaa! Heti jäi, kulta pesemättä, lähin laivalle